Kaihahto tässä Wintersunista ja Nightwishista. Terve, katselet Kaos TV:tä. No niin, morjesta vaan kaikille Kaos TV:n katselijoille. Me ollaan täällä Vaasassa tänään automuseossa ja meillä on täällä vieraana Kai Hahto Nightwishista ja Wintersunista. Morjesta Kaitsu, mitenkä sun kesä on kokonaisuudessaan mennyt? No kesäkuu oli aika pitkälle keikkahommaa ja sitten heinäkuussa meillä oli vähän enemmän vapaata, mutta mä sitten jonkun verran tein tuossa heinäkuussa sitten opetushommia ja sitten kävin Japanissa 4 päivää Rolandin kanssa. Meillä oli tuommoinen pieni miitinki, katseltiin vähän tulevia uusia tuotteita ja sitten nyt ollaan taas palattu sitten, käytiin viime viikonloppuna Kanadassa Heavy Montreal-festareilla, että siinä että oikeastaan tämä kesä aika pitkälle nyt menee, että saadaan noin muutamat festarit soitettua ja sitten jatketaan vielä Eurooppaan sitä 1,5 viikoksi sieltä sitten muutaman viikon breikin jälkeen viimeiseksi sitten Aasiaan. No täällä on tosiaan nyt Vaasassa taiteiden yö tänään ja sulla on täällä rumpuklinikka täällä automuseolla, niin kertoisitko hieman, että mistä idea moiseen lähti? No siis mä sain tekstiviestin järjestävältä taholta, että tulisinko museolle pitämään klinikkaa ja kun haluavat tavallaan vähän niin kuin museon profiilia nostaa ja tuoda vähän niin kuin uusia, ehkä uusia asiakkaita tai uusia ihmisiä niin kuin katsomaan, mitä täällä tapahtuu. Ja semmoisen sitten keksivät, että tämmöinen klinikka järjestetään nyt sitten taiteilijana. Tietenkin taiteilijana niin kuin tavallaan perinteitä kunnioittaa niin kuin päivä, milloin tapahtuu ympäri Vaasaa kaikenlaista, mitä kummallisimmissa paikoissa. Ja nyt sitten ollaan täällä. No sä oot tosiaan, niin kuin äsken niin kuin mainitsit, niin myöskin rumpuopettaja, niin kuinka paljon sä ehdit niin kuin Nightwishin kiireeltä keskittymään tuohon opettamiseen? No kyllä se nyt aika hiljaista on ollut, että nyt varsinkin kun ollaan paljon oltu reissussa, niin siinä ne välit, mitä on muutaman 3 viikkoa ollut kotona, niin ei ole kyllä ollut hirveästi paukkuja sitten lähteä niin kuin sinne treenikämpälle niin kuin opettaan. Että täytyy kuitenkin olla semmoinen oikea mentaliteetti siihen tekemiseen, että oppilaat kuitenkin sitä tavallaan saa sen 100% meikäläisestä, ettei lähde sinne väsyneenä pyörimään niin kuin tavallaan. Et se on niin kuin mulla ollut aika selvästi se periaate, että täytyy olla pääkondiksessa, että jaksaa keskittyä siihen opettamiseen. No, minkälaiset taustat sulla on itsellä tuohon niin kuin rumpujen? Oletko sä periaatteessa niin kuin itse oppinut rumpali vai ootko sä ihan käynyt jonkunmoisia kouluja siihen niin kuin opettamiseen liittyen? No en mä opettamiseen oikeastaan mitään koulua. Mä muistan taas olla 96 taiteiden yössä, kun meillä oli Misantropian kanssa keikka just torilla. Ja joku tuli sen torikeikan jälkeen kysymään, että saisiko sulta rumputunteja. Ja siitä se on lähtenyt 20 vuotta sitten. Okay. Eli tavallaan mun tausta, niin kuin, mulla ei ole mitään pedagogista niin kuin koulutusta, että mä en ole käynyt mitään kouluja siihen hommaan, mutta tavallaan niin kuin opettamalla olen opettanut tavallaan sen oman tyylini ja löytänyt sen oman tapani opettaa kaikenlaisia ihmisiä ja kaikenikäisiä. Et niin kuin se on ollut kyllä hyvinkin palkitsevaa hommaa. No onko tuohon niin kuin opettamiseen liittyen, niin onko sulla niin kuin monenlaisia erilaisia metodeita, koska sullahan on käynyt niin kuin oppilaina ihan näitä Suomen kärkipään rumpaleita aina Children of Bodomista Nightwish Jukka Nevalaiseen asti, mutta myöskin sitten tavallaan myöskin aloittelevia rumpaleita. Joo, siis tavallaan rumpujen soiton tavallaan opiskelu, sehän on kuitenkin aina henkilökohtaista, että miten joka ihminen sitten niin kuin kukin oppii tavallaan niin kuin parhaiten. Eli siinähän se aika pitkällä se pointti on, että täytyy löytää se tapa, se kanava, mitä kautta me lähdetään sitä oppilasta niin kuin kehittämään. Että joku oppii näkemällä, joku oppii kuulemalla, jotenkin pitää, niin kuin, että pitää tavallaan löytää se tapa, mikä toimii. Ja sen takia mä yleensä käytän näitä erilaisia niin kuin apuvälineitä niin kuin hyödyksi, että oppilas kuulee ja näkee. Ja sitä kautta niin kuin lähdetään niin kuin, sen takia mä soitan itse kaikki mukana, että mulla on 2 rumpusettia vierekkäin, että oppilas saa niin kuin välittömästi niin kuin näkee sen tavallaan, että mitä mä teen ja pystyy niin kuin matkimaan. Koska matkimalla kuitenkin ollaan alun perin opettu jopa kävelemään, että ei meille kukaan ole kertonut kuinka kävellään, vaan me ollaan vaan katsottu meidän vanhempia, että miten tämä homma toimii. Että kävelemällä pääsee huomattavasti nopeammin eteenpäin kuin ryömimällä. Eli sä oot tavallaan, jokainen oppilas on tavallaan siinä mielessä erilainen, että sä ensin katot oppilaan soittamista ja sitten sen jälkeen tehdään yhteisiä päätöksiä, että mitkä on ne asiat, mitä ehkä haluttaisiin kehittyä tai mikä on semmoinen harjaantumisen osa-alue, missä päästäisiin eteenpäin. Kyllä mä näen ihan, sanotaanko 2 minuutissa näen ihmisestä, että mitä se tarvii
seuraavaksi 8 vuodeksi, että se pääsee niin kuin omassa soitossaan niin kuin taas eteenpäin. Että se vaatii sen tämän, eli katellaan niin kuin henkilökohtaisesti. Sen takia mä en itse hirveästi tee mitään tämmöistä ryhmäopetusta enkä niin kuin nettiopetusta. Että mä uskon siihen, että me ollaan siinä oppilaan kanssa kahdestaan ja me katsotaan ne asiat. Niin kuin, mun pitää päästä siihen niin kuin oppilaan, ottaa sit joskus sitä kädestäkin ja näyttää, että nyt sun ranne on väärässä asennossa. Niin. Että tämän takia sun rannetta särkee, kun sä soitat. Niin. Mä näen sen heti, että sillä on ranne väärin tai tämmöisiä juttuja. Eli tavallaan se on parempi, että opettaa yhtä kerrallaan kuin ryhmää, koska ryhmässä sä et pysty keskittymään tavallaan niin yksilöskohtaisesti niihin yhden rumpalin virheisiin periaatteessa. Etkä sä voi tavallaan niin kuin tasapäistää sitä esimerkiksi 20 ihmisen laumaa, että nyt ne kaikki oppii samalla tavalla tai että ne on niin kuin samalla levelillä. Että vaikka ottaisikin jopa saman ikäisiä, niin joku on aina korkeammalla tasolla kuin toinen ja joku vaatii enemmän huomiota ihan niin kuin koulussa. Että kyllä sä tiedät tavallaan, että se on valitettavasti joskus menee sit ne, jotka ei ole ihan niin kuin eniten niin kuin hiffaa niitä asioita heti, niin ne jää sitten niin kuin jälkeen sitä helposti sitä hommasta. Niin. Että sen takia mä uskon siihen niin kuin henkilökohtaiseen opetukseen niin kuin eniten, että se täytyy olla läsnä ja täytyy olla niin kuin 100% paikalla, että täytyy tavallaan alentua sen oppilaan tasolle, että se ei tunne olonsa mitenkään niin kuin häirin tai niin kuin vaivautuneeksi siinä, että nyt toi opettaja osaa ton ja mä en osaakaan sitä, vaan sun pitää tavallaan niin kuin oppia rohkaiseen myös, niin kuin, että ne tajuaa, että mistä se homma lähtee liikenteeseen ja mitä siinä eteen pitää tehdä, että se saadaan niin kuin sitten vietyä eteenpäin se asia. No ootko sä itse ottanut joskus rumputunteja, kun sä oot aloittanut soittamaan back in the days, vai onko se mennyt vähän niin kuin opin ja erehdyksen kautta? No kyllä, siis ihan niin kuin alkuaikoina joskus ihan pikkupoikana oli, kävin joku muutaman vuoden jossakin rumpukoulussa, mutta sitten meni tosi pitkään, että mä en tehnyt mitään muuta kuin soittelin vaan itse, soittelin bändien kanssa. Ja sitten jossain vaiheessa taas sitten rupesi tulla, että mä kävin kuulaapistossa vähän aikaa, muutaman vuoden siellä Popjats-puolella, ja sitten mä suoritin klassisen teorian 1-3/3. Ja tuommoista tavallaan, niin kuin, ja sitten mä kävin niin kuin satunnaisesti tämmöisiä kesäleirejä, missä kävin sitten niin kuin eri opettajien kanssa vähän tiettyjä juttuja läpi. Sitten 2002 muutin sinne New Yorkiin vähäksi aikaa, asuin siellä. Kävin sitten ne vanhojen jatspaappojen Morello ja Gruberin ja Chapinin kanssa. Että se oli tavallaan se sitten semmoinen käännekohta, että kun rupesi tavallaan niin kuin tajuamaan, että tietyt asiat pitää vaan sitten käydä hakea sieltä, josta ne pitää hakea, että ne, jotka ne asiat osaa, niin ne täytyy sieltä hakea. Ja sitten se on ollut paras juttu, mitä mä oon kyllä itselleni, niin kuin, vaikka se kallista olikin, mutta se päivääkään katunut, että lähdin sinne nykiin vähäksi aikaa sitten opiskelemaan. Että se oli niin kuin semmoinen iso käännekohta omassa soittamissaan ja sen jälkeen pistin vähän niin kuin kaiken taas uusiksi. Niin, ja myöskin varmaan opettamisessa on tuo uusia näkökulmia siihen opettamiseen liittyen. No ei välttämättä niin paljon opettamiseen, mutta nimenomaan se, että miten omaksuu itse asioita ja mihinkä pitää kiinnittää huomiota. Se on varmaan se, niin kuin se suurin. Niin. No tosiaan monet, jotka sun oppilaiksi tulee rumputunnelle, niin varmaan tavallaan pitää sua jonkinmoisena rumpali-idolina, niin sulle kävi itsellekin kesän aikana sellainen hieno tapahtuma, että pääsit Iron Maidenin Nikko McBrainia tapaamaan Hämeenlinnan keikan yhteydessä, niin kertoisitko hieman tästä tapahtumasta? Niin, no kyllä se tietenkin pitkän ajan bändiä dikkailu ja ihan pikkupuolesta asti, että sitten kun se ihminen siinä seisoo edessä ja sen kanssa pääsee höpöttämään, niin oli se tietenkin ainutlaatuinen juttu ja sitten vielä kun se roudas mut sinne lavalle, mä sain siellä istua vielä sen setin taakse ja kokeilla sitä sen rumpusettia, niin se oli kyllä semmoinen, vajosin sinne 8-vuotiaaksi taas hetkeksi aikaa, että oli vähän niin kuin semmoinen fanipoika fiilis pitkästä aikaa, että oli hieno hetki. No varmasti siinä kuitenkin tulee semmoinen fanipoika hetki, vaikka ajattelisi, että säkin nyt muusikkona oot jo aika lailla kaiken kokenut, mutta ilmeisesti tuommoiset jutut kuitenkin on vielä semmoisia niin kuin tavallaan unelmia ja haaveita, että oli siisti päästä tuollainen toteuttamaan. No joo, totta kai. Mutta tietenkin se, että arvostan sitä myöskin niin kuin aina, että on se sitä kuka tahansa, joka ton ikäisenä vielä nousee lavalle, että äijät on 60 vähän päälle. Että se, niin kuin, se on ollut kova nähdä, että siinä jokainen voi ottaa silleen niin kuin mallia, että miten homma pitää hoitaa. Jos meinaa vielä vähän pidempäänkin soitella, että nostan lakkia kyllä meidänin pojille siinä, että nyt tänä kesänä nähnyt 4 vai 5 keikkaa on nähnyt ja kyllä ne niin kuin edelleen homma toimii.
No tosiaan Nightwishin kanssa homma jatkuu. Seuraavaksi Suomen puolella teillä on tulossa toi spessukeikka Himosparkissa, niin minkälaisin miettein tuota kohti? Ja onko joutunut jonkunnäköistä uutta settilistaa harjoittelemaan tätä varten? No ei nyt suoranasti uutta settilistaa, ehkä biisejä tulee, mitä ollaan nyt sitten taas vaihdettu vähän niin kuin verrattuna esimerkiksi edelliseen Espoon keikkaan, mutta ei siellä mitään semmoisia hirveän radikaaleja muutoksia ole kuitenkaan tehty, että niitä radikaaleja muutoksia varmaan settilistaan tai biiseihin tulee sitten, mä uskon, että vähän myöhemmin, kun lähdetään seuraavalle reissulle, näin mä oon ymmärtänyt, mutta katsotaan, mitä tämä, mä en itsekään vielä oikein täysin tiedä, että mitä siellä tulee tapahtumaan, mutta mielenkiinnolla odotan, että. No miltä noin kokonaisuudessaan näyttää sun tulevaisuus, että vuosi 2017 ilmeisesti Nightwishilla on taukoa ja ilmeisesti jos nyt nämä Jari Mäenpään Wintersun päivitykset Facebookissa antaa yhtään osviittaa, niin Wintersunilla olisi levy suurin piirtein valmiina, niin meneekö ensi vuosi niin kuin Wintersunin kanssa soitellessa vai minkälaisia suunnitelmia sulla on? No se varmaan aika pitkälle riippuu, mitä levyyhtiö siihen sanoo, että mitä niillä on, niin kuin, mikä visio niillä on tuosta julkaisusta ja muuta, että et totta kai tehdään keikkaa, jos saadaan tehdä keikkaa, jos on jotain syytä tehdä keikkaa. Että sitä nyt tavallaan vähän niin kuin odotellaan, että mitä ne nyt sitten ikinä päättääkään, niin se on vähän niin kuin meikäläinen on vähän niin kuin on hold tyyppisesti niin. Tällä hetkellä odottelee. Mutta 2017 on periaatteessa niin kuin tyhjää, että siinä olisi niin kuin mahdollisuus tehdä sitten 2018 taas sitten maaliskuussa olisi tarkoitus jatkaa sen Nightwish hommia ainakin vuoden reissulla sitten eteenpäin. Että. Mutta katsotaan, ei vielä tiedä. No tähän lopuksi hieman, niin jos sulla on ensi vuonna aikaa ja on niinku rumpaleita, jotka on halukkaita tulemaan sulle rumputunnelle, niin kuinka ne voi sinne päästä? Onko sulla olemassa joku kotisivu tai Facebookin kautta vinkkaamalla vai mitenkä on mahdollista sua lähestyä tämän aiheen tiimoilta? No oikeastaan niin kuin ihan laittamalla vaikka mailia kai.hahto@gmail.com tai soittamalla puhelimella, koska puhelinnumero löytyy ihan niin kuin luettelosta, eli ei ole mitään sellaista numeroa. Ja sitten Facebookin kautta voi myös laittaa privaviestiä, että kaiken ikäiset, kokoiset ja näköiset ne on tervetulleita. Että mä myös järjestän semmoisia niin sanottuja viikonloppusessioita, missä voi ottaa sitten vähän enemmän tunteja kerralla ja järjestän sitten niin kuin majoitukset ja ruuat vielä siihen samaan hintaan, että se tavallaan niin kuin toimii vähän semmoinen kokonaisvaltaisena palveluna, että kun pääsee vaan Vaasaan asti, niin voi ottaa sitten niitä tunteja vähän niin kuin enemmän kerralla vaikka kahden päivän aikana. Että niin. Tämmöinenkin mahdollisuus on. No kiitoksia sulle tosiaan paljon ajasta ja onnea tosiaan tulevaisuuteen. Haluatko vielä lopuksi sanoa jotain TVn katsojille? Sana on vapaa. Mitähän tässä sanoisi? No niin kuin yleensä aina sanoo, että tukekaa musiikkia ja käykää keikolla, että sillä me saadaan nämä hommat pysymään kunnossa. Kiitos.